Joo, ensin valitaan kieli. Sitten se on aikuinen yhteensuuntaan. Mulla ei ole mitään kortteja. Olen menossa Malagan keskustaan. Mä haluan yhden lipun lisäksi olla toisen lipun. 2 lippua. 6,70. Press button for payment with card or transport. Mistähän pitäisi nyt painaa sitten? Harri, sun mielestä täältä? Tuolta ylhäältä pannaan tuota rahaa. Ai se pannaan nyt se raha sitten. 4. Vielä pitäisi olla euro. Sitten vielä löytyy kolikoita kanssa siellä mukana. No. Sitten jostain tulee liput. Toivottavasti. Jaha, tänne nyt on.